kahvihetket, niin ne edelleenkin, jos joku haluaa tulla tai kun joku haluaa tulla näyttämään jotain. Esimerkiksi tiedän, että aika siistejä raportteja ja aika niin kuin, hienoja PowerPay-raporttitoteutuksia on aika monessa firmassa. Ja siellä on tehty niin kuin, näppäriä esimerkiksi vaikka navigaatioratkaisuja, niin olisi huippua, jos jaettaisiin niitä kaikkien kesken, niin sanotusti kättä saa nostaa pystyyn ja tulla maanantaisin esittämään, jos halua on. Niin, nyt tällä viikolla on PowerPay Dataflow ja nimenomaan sen tuo Enhanced Compute Engine, koska nyt se alkaa mennä niin kuin pikkuhiljaa kohti sellaista vaihetta, että se on niin kuin niin sanotusti tuotantokelpoinen ratkaisu ja skaalautuva ratkaisu. Mä en ole varma, onko tässä puhelussa yksi asiakas, jonka kanssa on tätä vähän iteroitu ja siitä syntyi niin kovaa keskustelua tuotekehitystiimin kanssakin, joka vähän niin kuin konkretisoitu sitten tämmöiseksi best practices dokumentiksi tänne näin, siitä, että miten tämä skaalautus ja miten tämä toimisi isossa mittakaavassa. Ja nyt tämän päivän aihe oli tämä Enhanced Computation Engine, niin jos lähdetään ihan siitä, että mikä se Dataflow on yleensäkin liikkeelle, niin Dataflow on Power Query-moottori, joka toimii, nyt kuuluu pahasta taustalta jonkun, olisiko se Artun ääni kun näette, Power Query-moottori, joka toimii siellä servisessä, eli normaalistihan Power Query on PowerPay-raportin datalähde, mutta me pystytään tekemään tämmöinen data flow tuonne pilveen, ja mitä se tekee, niin se on jos tästä otetaan Advanced Editori auki, niin se on Power Query-moottori, johon me voimme rakentaa käytännössä suurimmalla osalla niistä konnektoreista, mitä meillä on Power BI desktopissa käytössä, niin vastaavan tavallaan ETL-työn. Ja lopputulos on, puhutaan tämmöisessä Dataflow-datasetissä, ja käytännössä se Dataflow-datasetti on CSV-tiedosto tänä päivänä, CSV-tiedosto Data Lakeissa, ja se Data Lake on joko jaettu data lake tai sitten yrityksen oma data lake. Ja sen takia, että se on CSV-tiedosto, niin tässä on semmoisia pienehköjä niin kuin se on CSV-tiedosto ja Power Query sisäisesti käsittelee objekteja JSON-dokumentteina. Niin tästä on tavallaan seurannut se, että jos mä yhdistän, eli joinaan, niin kuin SQL-mies sanoisi, niin ne kaksi datasettiä yhteen, niin by default, täältä jos tää löytyy varmaan kuurensukin kanssa, niin ne, mistä se löytyy, itse kun muistaisin järjestyksen ulkoa, muistaisin jossain alussa tossa, niin ne, jos se on tavallaan natiivi Power Query, niin nämä on JSON-objekteja, eli tämä linkitys, mikä tässä tapahtuu, niin tekee kahden JSON-objektin liittämisen. Siinä on tietty binääripresentaatio, mutta jos olette Power BI desktopilla liittänyt isompia datasetteja yhteen, niin aika nopeasti muisti menee kaakkoon ja kaikki CPU on käytössä. Ja tavallaan Dataflow myydään meille tämmöisenä enterprise luokan integraatiotyökaluna, tai ainakin semmoisena niin kuin self-service enterprise-luokan työkaluna, että se nyt on enemmän kuitenkin kuin Excel-työasemalla, niin se, että nämä on ollut JSON-dokumentteja, niin on hieman ehkä semmoinen skaalautumishaaste, ja sitten kun on CSV-dokumentteja siellä data lakeissa, kun ne on sinne kerran noudettu, koska nythän tännehän me voitaisiin lisätä linkitettyjä tauluja tavallaan toisista Dataflowsta, jolloin se käy noutamassa sen CSV-tiedosto, niin sekään ei ole ihan optimi paikka, eli isojen datasettien kanssa, niin tässä ei, niin kuin, tämä ei ole ollut oikein skaalautuva vaihtoehto, niin Microsoft on nyt
kesällä julkaisivat niin kuin ensimmäisen version ja nyt sitten niin ne toisen version tämmöisestä Enhanced Computation Enginestä Dataflow. Ja mitä se käytännössä tarkoittaa, niin on se, että kun me, jos mä otan tänne save and close, niin ne, kun me viitataan johonkin olemassa olevaan niin dataflowhun, niin silloin, jos se on jo noudettu se dataflow, niin me pystytään viittaamaan sen kakheen, ja sinne rakennetaan kakhe, joka on Azure SQL-tietokannassa. Eli Microsoft perustaa taustalle niin aina nykyisin Dataflow Premium työnkulkujen taustalle, niin Azure SQL-tietokannan ja sinne taulun per dataset. Aha, tämä syvä. Annetaan tuolta. Annetaan cancel ja noin ja tuonne. Niin ne perustaa, ja sitten otetaan tästä open, niin tietokannan per data flow ja taulun per dataset, mikä siellä on. Ja silloin esimerkiksi data flow, jos on näin monta eri datasettiä, niin näistä tulee taulu sinne SQL-serveriin. Me ei sitä mitenkään nähdä, eikä me pystytä siihen teknisesti viittaamaan, tai ainakaan pystytä viittaamaan niin, että se olisi jotenkin tuettu ominaisuus tai tuettu operaatio. Ja kun tämä on refressannut tämä datasetti, niin jos jokin muu viittaa tähän datasettiin, niin se itse asiassa käyttää sitä Azure SQL-tietokannan taulua viittausoperaattorina. Ja vielä siistimpää, että jos se viittaa sillä tavalla, että ne sä yhdistät kaksi datasettia yhteen, eli tässä on appendi jostakin näistä muista, niin ne taas tuolta edit, niin silloin jos se yhdistäminen, mikä tässä tapahtuu, tehdään kahden lähteen kanssa, jotka molemmat niin ne sijaitsevat siellä samassa Azure SQL-tietokannassa, jolloin ne on samassa työtilassa, niin me saadaan se joini-operaatio tapahtumaan siellä tavallaan SQL-serverin sisällä. Eli nyt tämä ei lataa kahta taulua JSON-objekteiksi itseensä, vaan tekee joinin siellä SQL-serverillä ja vasta sen tulosjoukon hakee meille tavallaan tähän dataflown tai Power Queryn seuraaviin steppeihin. Se, että niin pystyykö sille tekemään jotain muutoksia sille datasetille, niin on toistaiseksi kovin huonosti dokumentoitu, eli se, että missä menee raja, että missä vaiheessa se tavallaan hyppää pois sieltä. Siinä on muutamia blogikirjoituksia olemassa, mutta Microsoft on dokumentoimassa sitä niin sanotusti tarkemmalle tasolle. Tässä on niin toinen data flow, jossa meillä on tämmöinen merke, ja tämä merke pitäisi olla semmoinen, että meillä on tässä sourcessa näin. Eli me liitetään kaksi datasettia yhteen. Me voitaisiin liittää useampia datasetteja yhteen, eli tässä voi olla useita eri steppejä. Ja ne niin kauan kun ne liitokset tapahtuu, eli joinit tapahtuu putkeen, niin se osaa liittää niitä siellä palvelimen päässä. Mutta heti kun me expandataan joku tästä ulos, eli tavallaan siinä vaiheessa, kun mennään takaisin tuohon ekaan steppiin, täällä pitäisi olla se tämä taulu näkymässä, niin kauan kun me liitetään tähän tavallaan tähän datasettiin avaamattomia tauluja, niin se osaa tehdä joineja yhteen. Sen jälkeen, kun ensimmäisen expandaa, eli tavallaan jos tarvitsee toiminnallisuutta, jossa joinataankin tähän täältä löytyvään kolumniin, niin sitten me menetetään se yhteys. Eli tavallaan siinä vaiheessa, kun se joutuu oikeasti evaluoimaan sen rivin, niin sitten se SQL-yhteys katoaa, jolloin nyt niin kuin tavallaan, jotta pystyt hyödyntämään tätä skaalautuvaa
dataflowta, niin sun on oltava ensinnäkin ne datalähteet siellä jo laskettuina tai olemassa, ja sitten ne joinit pitää tapahtua sen dataflown alussa. Ja sitten sen jälkeen, kun sä expandaat, niin sitten se menee tavallaan tavalliseen dataflow-moottoriin. Ja tästä seuraa se, että nämä kannattaa ehkä rakentaa, ja jos haluaa käyttää tätä niin, uutta moottoria, niin kannattaa rakentaa sille, että meillä on jokin dataflow, joka hakee ne perusentiteetit, eli tavallaan lataa yhden suhde yhteen sen datan sieltä lähtöjärjestelmästä, ja sitten meillä on toinen dataflow, joka tekee ne liitokset. Minkä takia? Sen takia, että refressi tapahtuu tämän tavallaan niin kuin dataflown tasolla, niin jos mä tässä painan refressiä ja mulla on siellä niitä liitoksia siellä tämän dataflown sisällä, niin nykytoteutuksessa on niin kuin riski, että se ei osu siihen kakheen sen takia, että jos näistä eri power queryistä, jotka täällä on, niin esimerkiksi tämähän viittasi, tämä oli Appendi, joka joinas muistaakseni Fact Internet Sales ja Kuransy yhteen, niin jos tämä menee suoritukseen niin, että näistä ei ole se kakhe vielä päivittynyt, niin se menee ja lukee sen sieltä alkuperäiseltä lähteeltä. Ja nyt ei ole tavallaan mitään keinoa tänään vaikuttaa siihen, että tämä pakotettaisiin siihen kakheen. Se lukee kakheen, jos se on saatavana, jolloin jos sä rakennat nämä dataflow tavallaan tai power queryt yhteen dataflowhun, niin joskus tämä refressi on nopea ja joskus se on hidas, koska jos se Fact Internet Sales ja DIM-kurensu on onnistuneesti refressattu, niistä on onnistuneesti muodostettu se taulu, ja taulu on tavallaan promottu semmoiseksi, että se on saatavilla, niin silloin tämä joini, mikä tässä tapahtuu, niin tulee siellä SQL-serverin sisällä. Jos taas käy silleen, että näiden refressi on vielä kesken, eli ne on noutanut sieltä lähtöpaikasta, niistä on luotu CSV, ja niiden insertti on menossa sinne SQL-tietokantaan, mutta sitä ei vielä ole promottu sillä tavalla, että olen valmis, minua saa käyttää, niin siinä vaiheessa, kun tämä lähtee ajoon, niin sille ei ole muuta vaihtoehtoa kuin lähteä sieltä alkuperäisestä CSV-tiedostosta sitä hakemaan. Siihen löytyy muutama blogikirjoitus, jossa on, niin kuin tehdään luuppia esimerkiksi näiden power queryjen alkuun silleen, että laitetaan luuppi, joka kestää 5 sekuntia esimerkiksi niin, että kysytään jotain Azure-funktionia, joka ei vastaa kuin vasta 5 sekunnin kuluttua, ja ne Azure-funktionia, joka vastaa vasta 5 sekunnin kuluttua, niin kysytään sitä muutaman kerran, että saadaan se tavallaan kestämään 30 sekuntia, vaikka se, tai 20 sekuntia, tai mitä vaan, niin sen tavallaan aloitus, ja toivotaan, että sitten kun se lähtee liikkeelle, niin nämä olisi jo promottu olevassa oleviksi tauluissa, mutta käytännössä on pikkusen kikkakuutonen, ja se kuitenkaan voi vaikuttaa siihen, että onko se niin kuin oikeasti promottu, niin silloin se niin kuin mukavampi ja parempi tapa on se, että ne on kahdessa eri dataflowssa, jolloin ne ajastetaan erikseen, jolloin mä voin virkistää tämän, ja mä voin virkistää tämän erikseen siitä irrallaan, niin silloin vaikka tämä käyttää siellä niitä linked dataflowta, niin silloin se avas nyt noin, niin se aina tavallaan osuu siihen SQL-kakheen se kysely siellä siinä Power Queryn ensimmäisessä stepeissä. Tai osuu aina, jos ne niin kuin tavallaan on virkistyksessä sopivasti limittäin. Ja jos katsoo näitä aikoja, kun Microsoft sanoi, että nyt on tullut uutta versiota ja nyt tämä kehittyy, niin tässä on mulla tallessa täällä niin kuin useamman eri sukupolven Enhanced Computational Enginen refresh-aikoja, niin tavallaan se virkistysaika, niin aikaisemmin silloin, kun se ei joutu käyttää sitä CSVtä, oli 5,5 minuuttia tässä kyseisessä dataflowssa. Nyt se samantehoisessa workspaceissa, niin kohti CSVtä, niin se on 3 minuuttia 19 sekuntia, ja aikaisemmin, jos virkisti sitä SQL-kakheen kautta, niin se oli 404
nyt se on 2021, eli tavallaan Microsoft mainosti, että nyt tämä alkaa olla niin kuin parempi ja fiksumpi, niin he on oikeasti tehnyt muutoksia siihen laskentamoottoriin. Meille käyttäjinä se ei näy mitenkään, niin kuin en pysty käyttämään vanhaa tai uutta versiota, mutta jos katsoo niin kuin palvelun nopeutta, niin se on nopeutunut kyllä niin kuin prosentuaalisesti aika paljon, ja nyt niin kuin SQL2 kautta käytettäessä, niin tässä on 6 miljoonaa riviä tässä mun datasetissä, mitä minä virkistän, niin tavallaan sit se alkaa olla jo ihan järkevä aika silloin, kun se osuu siihen kakkeen, eikä se huono ole silloin, kun se osuu nyt siihen CSV-versioonkin. Mutta siis tämmöinen ominaisuus, eli et voi tavallaan sinun ei tarvitse muuttaa toimintalogiikkaasi, mutta tiedoksi, että jos tuntuu siltä, että miksi ne päivittyy välillä nopeasti, välillä hitaasti, niin nyt siellä on taustalla semmoinen SQL2-ominaisuus, ja jo sinä et koskaan pysty kontrolloimaan, että milloin se siihen osuu niin kuin spesifisesti, niin sun kannattaa hajauttaa nämä data flowt niin pieniin osiin, että sä pystyt sillä tavallaan refreshillä päivittämään vaan aina sopivia kohtia, jotta se järkevöityy tavallaan se putken pää siellä. Ja nyt tämän yhden asiakkaan kanssa, niin meillä oli itse asiassa ongelmia, että se ei edes niin kuin koskaan valmistunut tämä jälkimmäinen, koska jos se menee siihen JSON evaluointimoottoriin, niin sitten meiltä loppuu niin kuin muisti yksinkertaisesti kesken, että jos ne objektit on tosi isoja, niin sitten se joini ei niin kuin ole teknisesti mahdollinen, että meidän on niin kuin pakko saada se niin viritettyä, että se tapahtuu se joini siellä SQL-moottorin päällä. Hyvä. Semmoinen vekotin, onko kukaan käyttänyt, niin kuin, onko se teillä käytössä Dataflow vai onko se vasta semmoisessa, niin kuin testailemme, ihmettelemme, että voisiko siitä olla yrityskäyttöön vai onko se kenties jo jollain ehkä tuotannossa asti jossain oikeasti bisnekselle tärkeässä datasetissa. Taas nauhoitus pois päältä, koska tämä vastaa.